uuden ajan yrittäjänä, toteuttajana. Sä itse päätät, kenelle sä tarjoat palveluita, ketä asiakkaita sä otat vastaan, millä hinnalla sä myyt, missä, miten, etänä, lähinä, ihan mitä vaan. Sä päätät kaikki nämä asiat. Sä myös päätät, jos sä haluat lopettaa asiakkuuden, jos sulla tulee se johdatus sisälle. Sä päätät, miten asiat tehdään sun kanssa. Se on äärimmäisen tärkeä ymmärtää, koska jos sä mietit jotain ravintolaa, joka tarjoaa vaikka ranskalaista ruokaa, ja sille menee asiakas, joka haluaa kiinalaista ruokaa, niin mitä he sanoo sille asiakkaalle? He sanoo, että meillä ei ole tätä, mitä sä haluat. Mene tonne seuraavaa kauppaa, sieltä sä saat sitä kiinalaista. Sä voit tehdä joko itse tai sitten mennä tonne ravintolaan. Mutta meillä ei valitettavasti ole tätä. Muista tää.